Moikka! Terveisiä täältä puutarhasta. Tänään avataan Husqvarnan 129 LK monitoimikone ja siihen tällainen BA101 puhalluspää. Eli tämä on tämmöinen bensatoiminen trimmeri tai sen tapainen monitoimilaite, johon saa erilaisia päitä, kuten just sen trimmerin tai sitten tämmöisen puhalluspään tai mitä tahansa muita pensasleikkureita, oksasahoja, kaikenlaisia pyöriviä harjoja tai jopa sammaleenpoistopään siihen kiinni. Tämä on semmoinen, mitä monet kutsuu niin kuin kombikoneeksi, että tämä stiilillä tunnetaan kombina tämä malli. Ja mikä tämän etu on, niin tässä on vaan niin kuin yksi moottori huollettavana ja sitten noita päitä saa hankkia sen oman tarpeen mukaan, eli ei tarvitse siihen pelkkään trimmerin päähän tyytyä. Mä tässä pohdin erilaisia vaihtoehtoja, eli hankkiako erillinen trimmeri ja erillinen puhallin vai sitten tämmöinen niin kuin yhdistelmäkone tai sitten se, että toimiiko se bensalla, sähköllä tai akulla. Ja mä sitten päädyin bensakoneeseen. Tutkin tätä asiaa ja selvisi, että ne akkukoneet niin ne on paitsi kalliita ja lisäakut maksaa aika paljon, niin sillä akulla ei sitten kovin kauan työskennellä ja sitten niitä akkujakin joutuu aika kauan latailemaan siihen nähden, että kuinka lyhyt se työsykli siinä sitten on. Ja tosiaan näiden kahden koneen lisäksi niin tuli hankittua toi oli Biltemasta, niin tommonen polttoainesuppilo. Toi löytyi sieltä K-Raudasta, niin kuulosuojaimet, sitten oli Biltemasta lasit ja tommonen harja puhdistukseen. Sitten piti olla Husqvarnan hanskat ja sitten tuommoista biohajoavaa Husqvarnan trimmerisiimaa ja sitten Husqvarnan omaa pienkonepolttoainetta. Tämän paketti oli yhteensä noin 500 €. Tuli minulle sille niin kuin edullisimmaksi. Avataan tää ja mä kerron tästä vähän lisää samalla. Mä päädyin sitten bensalla toimivaan koneeseen ihan sillä, että mä oon joskus muinoin nuorena työskennellyt tuossa kiinteistöhoitoalalla vähän aikaa ja siellä tuli käytettyä sitten niin kuin bensakoneita ja koko päivän kesti käyttöä. Siellä oli niin kuin pienemmät koneet oli Hondia, isommat raivaussahat oli Husqvarnaa ja Stiiliä ja oli ruohonleikkureita, ne oli Klippoja. Klipostakin on nykyään tullut Husqvarna. Näitä tuli sitten käytettyä ja niiden hyviä ja huonoja puolia samalla havaittua. Ja kun mä aloin ynnäilemään sitten, että mitä erilliset koneet tai sitten tämmöinen yhdistelmäkone maksaa, niin mä sitten kiersin noita lähiseutujen pienkoneen myymälöitä läpi ja pyysin sitten tarjouksia ja voisin mainita, että Pienkoneen Center Tampereella ja Uittokalusto, niin sain oikein hyvää palvelua, oikein asiantuntevaa palvelua ja hyvät tarjoukset. Kannatti kysyä niin kuin pakettialennusta vähäsen. Ne oli tosi suositeltavia kyllä, mutta hinta oli vähän kova. Mutta sitten selvisi, että tuolla Pirkkalassa on semmoinen kuin Loukko ja siellä myymälässä tämmöinen Husqvarnan edustus ja mä sain sieltä sitten niin kuin kaikista kilpailukykyisimmän tarjouksen ja tulin sieltä sitten hankkineeksi tämän paketin. Okei, katsotaan mitä tämä paketti pitää sisällään. Täällä on tämä moottoriyksikkö ja sitten täällä on siimapää. Eli tällä pääsee niin kuin trimmeröimään saman tien. Ei tarvi ostaa tätä siimapäätä erikseen. Sitten täällä on tämmöinen kahva. Eli tämä ei ole niin kuin raivaussahamallinen. Tähän tulee tämmöinen pienempi kahva. Ja jos tähän laittaisi metalliterän päähän, niin sitten tarvittaisiin semmoinen erillinen valjaat ja semmoinen J-kahva, joka estää sen, että se terä ei taitu niin kuin noita jalkoja kohti. Ja sitten täällä on tämä siimasuojus tai tämmöinen suojus, ettei lennä sitten roskat päälle. Ja siinä on sitten tämä terä, joka leikkaa sen siiman automaattisesti sopivan mittaiseksi. Ja tämä siimapää, niin tämä on tämmöinen puoliautomaattinen, eli tätä siimaa tulee aina lisää, kun tätä tapauttaa niin kuin käynnissä ollessaan niin kuin maata vasten, niin se vapauttaa sitten sitä täältä aina lisää. Ja se leikkaantuu sitten automaattisesti sopivan mittaiseksi. Vähän työkaluja, ohjevihko ja sitten on tämmöinen kokoamisohje. No nyt sitten kiinnitetään tämä trimmeripää tähän moottoriosaan ja täällä on tämmöinen lovi ja tuommoinen vapautusnappula ja sitten kiristys, tuommoinen ruuvi tai kahva. Ja tuossa oli semmoinen tulppa päällä, siinä oli vaseliinit ja toi nöpö pitäisi saada sitten kiinni tuohon loveen. Eli valittiin kahvalle tämmöinen sopiva paikka tälle välille. Laitettiin tommonen muovinpala tonne väliin. Toi tohon. Tänne tämmönen vastamutteri. Ja sitten kiristetään se paikalleen. Tää oli tietysti tää paikka hyvä selvittää silloin, kun tässä on toi
laite tuossa päässä, niin tietää tämän painon, että missä on sopiva painopisteen keskikohta. Se ei nyt ehtinyt tähän mukaan, mutta mulla oli tilauksessa myös semmonen yksinkertainen olkahihna-lenkki. Sille täytyy keksiä sitten vielä kiinnityskohta tai siinä tulee ehkä mukanakin semmonen kiinnityssalpa. Se vähän sitten jakaa painoa olkapäälle, että ei sitten kädet väsy. Eli tää pitää painaa pohjaan, jotta kaasua voi painaa. Tuosta se sammutetaan, painetaan hetken ajan pohjassa. Tämän ominaisuus on, että se palautuu saman tien takaisin sitten, että se ei unohdu siihen off-asentoon. Tuosta laitetaan bensaa sisään ja se bensasäiliö on aika pieni, mutta läpinäkyvä näkee, että paljonko on vielä jäljellä. Tuossa on käynnistyskahva, josta se vedetään käyntiin. Siinä on vähän tyhjää ja sen jälkeen siinä on semmoinen easy start, pitäisi käynnistyä niin kuin helposti. Käynnistyksen polttoainepumppu, sitä pitää kumituttia pumpata muutaman kerran, että sinne tulee bensaa sitten tuolta tankista. Ja tässä on rikastin eli ryyppy. Se nostetaan yläasentoon, käynnistetään kone ja jos kone vähän hörähtää tai käynnistyy, niin se painetaan heti alas tosta. Tuon rikastimen ollessa päällä niin tyhjäkäynnillä niin toi siima vähän pyörii, eli tää täytyy silläkin laittaa sitten saman tien alas, että se ei jää niinku itsekseen pyörimään. Ja tuossa on sitten sytytystulppa päällä. Jotkut vähän harmittelee, että tää ottaa kyynärpäähän kiinni. Se on vähän yksilöllistä, kenellä on mimmonenkin käsi. Ja täällä on ilmeisesti suodattimet sitten, että se avataan tosta ja siellä on sitten suodatin ja se pitää aina vaihtaa. Tai siis puhdistaa tietyin väliajoin. Pistetään tähän sitten tätä bensaa. Eli pienkone polttoainetta, 2-tahtikone. Tää voi olla seissyt jonkun aikaa tää polttoaine. Eli ravistetaan sitä vähäsen tuollain, niin ainesosat sekoittuu. Pikkasen liian täyteen. No niin, sitten tämä käynnistystoimenpiteet on tässä kyljessä hyvin näytetty. Eli ensin painellaan 10 kertaa tätä kumituttia tässä, että se täyttyy polttoaineella. Nyt alkaisi olla 10 kertaa ja siellä on jo polttoainetta. Ohjeessa sanottiin, että se riittää, että sitä näkyy siellä. Sitten nostetaan tämä rikastin eli ryyppy yläasentoon. Sitten otetaan tästä toisella kädellä kiinni tästä päältä, ei paineta jalalla eikä polvella. Otetaan tyhjät pois ja jos se käynnistyy, ei päästetä sitä irti, vaan saatetaan se alas asti. Se voi viottua, jos sen päästää sieltä ylhäältä. Eli nyt siihen pitäisi tuntua semmonen vastus. Katsotaan. Joo. Vielä ei ehkä hörähtänyt niin, että mä laskisin ton ryypyn alas. Nyt kuuluu hörähdys, eli nyt tuo ryyppy lasketaan alas ja vetästään ja sen pitäisi lähteä käyntiin.
No, tämmönen tämä trimmeripää nyt sitten oli ja vaihdetaan tähän nyt sitten tää BA101 puhallinpää ja katsotaan miten se puhaltaa. Painetaan napista ja sen pitäisi vetämällä lähteä. Se puhallin on tämän näköinen laitos ja tän saa tän kärjen tästä auki, mutta en tiedä onko sillä mitään virkkaa muuta kuin vaihtaminen. Tähän ei sovi sellaiset räystäspuhalluskappaleet tai mikään imurit tai muut, mutta tämän pitäisi olla melkein yhtä tehokas kuin sellaisen pienemmän bensapuhaltimen, että kyllä tällä ihan niin kuin puhallustehoa pitäisi olla. Mä kokeilen saada sitä. Nyt se taisi napsahtaa. Eli tällainen laitos trimmerillä tuli trimmailtua ja tuolla puhaltimella siistittyä sitten ne sotkut. Ja ihan hyvin kävi. Ehkä se pituus kaikkein noissa tuommoisissa ahtaimmissa väleissä niin tulee vähän vastaan, mutta siitä pituudesta on sitten se hyöty, että se ei niin kuin lyö jaloille kaikkia roskia niin helposti kuin niissä taivutetuissa malleissa, niin se tulee hyvin lähelle jalkoja. Ja sitten niissä taivutetuissa malleissa, niin niissä on se semmoinen vaijeriveto, niin ne koneet ei kestä sitten mitään metalliteriä, että ne on vaan siimalle. Tämä suorakoneisto, niin se mahdollistaa vähän monipuolisemmin sitten kaikenlaisia leikkuuteriä. Mutta kysy kommenteissa, jos tulee tästä jotain kysyttävää. Ja tämä on tämmöiseen kevyeseen mökkikäyttöön niin ihan passelipaketti minun mielestä. Moi moi!